kisat olis päätynyt tänne meille. Kyllä. Ja tämän kaiken takana oli ihan tavallinen nuori mies Vantaalta, joka ei mitään muuta halunnut kuin esiintyä. Ja pukeutua boleroon. Ja tietenkin voittaa euroviisut. Ja eurolavoja halusi kyllä myös. Ja murali Vantaalta ja Airbnb. Ja halusi kyllä myös päästä linnanjuhliin ja jutella siellä Jenni Haukion kanssa pikkasen liian pitkään siinä pottatukassa, mutta hirveän tyylikkäänä. Mutta että mitään muuta ei varmasti kyllä halunnut. Hän ei ihan hirveästi esittelyyn enää kaipaa. Rakkaat suomalaiset, it's still crazy, it's still party.
Kiitos. Siis Erika Wigman-Kääriä, UMK kuninkaalliset täällä. Mutta okei, tässä tämä tilasto on. Sara Siipola johtaa tässä vaiheessa.